Moi! Eli nyt mä haluan näyttää teille mun Iisak-juttuja ja tällaisia. Ekana on tietysti Wake Up World-albumi, Iisak Elliot, joo. Sitten tässä on sen 10 ihanaa biisiä, kaikki on ihania, mikä ei ole huono. Ja nyt soi biisi 6. Eli Party Alarm. Se on tosi hyvä. Sitten on mun lähestä leikkaama tällainen hieno kuva. Sitten itse askartelin tämmöisen hienon listan parhaista musiikeista. Sitten tämänkin on tehnyt itse. Ja tänne. Sitten näkyvät 2 julistetta. Eksykin ihanat. Sitten on tällaisia omaa tekemiä jotain sanoja, tällaisia kivoja töherryksiä. Joo. Mulla ei nyt ole ikävä kyllä sitä Iisakin nimmaria, koska mä en saanut sitä siellä keikalla. Ai niin joo. Unohdin kokonaan näyttää teille tän. Eli siis mä olin 36. Imatralla Big Fan -festivaaleilla. Siellä oli Iisak Elliot, joka lauloi 45 minuuttia meille. Niin ja palataan asiaan, siis mulla ei sitä nimmaria nyt, koska mä en saanut sitä siellä. En tiedä kun siis aika loppu. Harmi. Mutta otin siitä kyllä salakuvia. Tai en salakuvia, ihan sama. Mutta mun kaveri lupasi lähettää postissa, ja se on nyt postissa tulossa tänne. Missusku niminen henkilö lähettää mulle postissa sen nimmarin ja sit postikortin siitä. Niin kyllä mä sen ainakin saan sen nimmarin sitten varmasti. Joo. Ja sit lisää on tulossa julisteita ja fanikamaa aion ostaa ja tehdä ja YMS. Ja kerron sit kun tulee ja teen niitä lisää. Ja nyt osallistuin sellaiseen Iisak-kilpailuun. En tiedä, siinä on joku palkinto. Että joo. Moikka.